No niin, eli terve vaan kaikille. Ja, nyt ollaan sitten striimin parissa. Mä nappaan nopeasti vielä ton kun te ette sitä kuule, niin mulla tuolla soi vielä musiikki, niin mä nappasin sen tuolta pois päältä. Nyt mulla on aika monta näkymää tuossa tällä hetkellä näkyvissä, niin nyt mun pitää katsoa, että mitä mä niistä katon. Varmaankin katon OBS enkä YouTubea, koska no siinä mä kuitenkin näen chatin sitten, mutta joo. Toivottavasti se heti sinne tuli katsoja ja terve vaan sulle sinne, niin aloitetaan tästä VELHO-striimiä. Sano heti, jos äänet oli liian kovalla, tai mun ääni oli liian hiljaisella tai jotain vastaavaa. Mä ajattelin tällä kertaa pelata Hogwarts Legacya, koska en oo sitä pitkiä aikoihin pelannut, niin en nyt ajatellut Flight Simia ruveta pelaamaan, mutta ainakin mulla nää äänet on liian kovalla, niin ehkä mä pistän omia ääniä hiljaisemmalle. Katsotaan sitten mulla ei ole mitään muistakuvaa, mihinkä me jäätiin viimeksi, mutta näköjään meidän pitää mennä puhumaan tuolle Professor Figille, joten lähdetään sille sitten puhumaan vaan. Saako tää tyyppi juosta? Kai tää osaa. Ja se olikin siellä ylhäällä. No niin, mä saan hyvin lukea tätä minimappia. Niin kuin varmaan huomattekin. Joo. Mennään sitä ylhäältä mieluummin, kun lähdetään tonne alas. Että tänne meidän piti lähteä. Me ollaan vissiin täällä meidän omassa siivessä tai tornissa. Ei siivessä, kuin tornissa, joo kyllä. Ja katsotaan mihin tää meidän iltapäivän striimi nyt meidät vie. Ajattelin se on se tunnin tässä ehkä striimata, niin mennäs nyt tonne sitten, joo. Joskus sit myöhemmin Flight Simia rupeisin sitten striimailemaan, mutta nyt mä päätin, että tällaisen vähän chillimmän striimin ajattelin vetää tähän väliin. Mutta. Tässä ootte pitänyt sit mun joulukalenterista, että onko se ollut kivaa vai onko luukut ollut minkälaisia. Ajattelin tälle ihan, jos jo vuorovaikutuksessa katsojien kanssa, niin pitää kysyä palautetta vähän. Mitä ootte pitänyt siitä ja sitä arvottaa. Voitte sanoa ihan suoraan sinne chattiin. Mä tykkään paljon enemmän striimata tänne YouTuben puolelle kuin Twitchiin, että tai jotenkin mulle vaan paljon selkeämpi. Ottakaa siihen aivan sekka, mä tsekkaan nopea yhden viestin. Joo, ei mitään tärkeitä. Niin jatketaan meidän hienoa matkaa kohti Professor Figiä. Ja avaapas nyt se ovi, ei nyt on niin vaikeeta. Sinne on vähän vielä matkaa tästä, joten lähdetään sinne. Tästä menemään. Mä pistin snappiin tästä ilmoituksen, niin toivottavasti tänne tulisi muutamia sitten katsomaan. Toivoisin ainakin, että tulisi. Täältä ylhäältä me löydetään Professor Fig, jolle me ruvetaan puhumaan sitten. Ja jos ei joku tiedä tämän pelin tarkoitusta, niin tai mikä tyylinen tämä peli on, niin tämä on tosiaan sellainen roleplay-peli, että täällä on aika paljon sellaisia niinku puhumiskohtia, joissa vaan pitää yrittää kuunnella ja katsoa, mitä siitä sitten tapahtuu. Nyt pitää sitten puhua sille. Professor, I'm glad to see you. And you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? Joo. And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rook. Tämä on aika paha, että Ranrock was in Hogsmeade.
omasta syystä siellä. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. No ja katsotaas. Mitäs me pystytään tästä pistetään toi suoraan vaan tosta puhumaan. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Onkohan tää mun webbikamera vähän tiellä tossa? Mulla on nyt tää joulunen tausta tässä, mitä ootte jo nähnyt muutamassa joulukaleneterin jaksossakin. It leads to the library. Tämä punainen ympyrä tässä ympärillä. Keskitytään tähän tarinaan. Traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Sitten meidän pitäisi... No siitä saatiin quest complete, mutta nyt meidän pitäisi mennä Professor Hecatin luokse puhumaan jostain asiasta. Ei varmaan kuitenkaan säästä, mutta jostain vähän yhtä tärkeästä asiasta. Juokse nyt poika sinne. Alaspäin vissiin pitää mennä. Professor Hecat. Eli erikoinen nimi kyllä, mutta vieläkin on yksi katsoja täällä, joten juttele vaan jotain sieltä chatissa. Kyllä mä yritän vastata parhaani mukaan. Kaikkiin kysymyksiin. Täältä löydetään Professor Hecat. Tää opetti meille tän Leviosa-lumouksen. No tää oli Äkio, mut siis toi Leviosa. Wow. Hienoja lumouksia on kyllä. Puhutaan hänelle. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. Nice. Katsotaan mitä sitten tulee. You are to learn Incendio, the fire spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Okei, eli pari taskia pitäisi suorittaa. Joo, toi nyt on ihan helppo toi eka. Eli mennään tonne pari tollasta kisaa voittamaan. Se nyt on aivan helppoa. Tänään en oo kyllä tätä peliä niin kuin moneen kuukausiin pelannut, mutta katsotaan onnistuuko multa vielä kaikki suojaukset ja kaikki onnistuu, joo. Tänne suuntaan vissiin mennään. Ajattelin nyt, että tähän aikaan tulisi porukka vähän enemmän, mutta se voi olla kyllä, että... Mitähän kello nyt on? Kello on 1:30, että jollain voi olla niinku lounaskin tähän aikaan, joo. Että syötiin just äsken, niin... Ja luulisin, että kyllä tänne ehkä joku muukin vielä tulisi, kun täällä on tällä hetkellä vain yksi katsoja. Tänne suuntaan ollaan koko ajan matkalla kohti mikä se oli? Crossed Wands. Tollanen hommeli. Mene nyt siitä ovesta. Yes. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is.
I've got a great match lined up. Ready for another round? Mä vastasin jo tohon, niin en oo kyllä nyt tässä striimissä pelaamassa Flight Simia. Jossain muussa sitten. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Otetaan tosta Sebastian Yes, meidän Sebastian. Then toveriksi. let's get to it. Tai pariksi. Ready to get thrashed? Yes. Ja sitten taistellaan. Nyt mä en Apologies in vähän aikaa advance. katso kunnolla tuota chattia. Protego! Levioso! Stupid! You're better than that! Levioso! Accio! Tossa, no niin. Tulihan se sieltä. Levioso! I'm the one! Levioso! Come on, Stupid! Kyllähän tää taistelu meiltä onnistuu. Terve vaan PPGlle sinne chattiin. Täällä ollaan vähän. En mä nyt ETS-säkään oo rupeamassa pelaamaan. Onni, ja tää onnistui siitä. Se oli helppo. ETS ja Flight Simia on tulossa muissa striimeissä, mutta ei tässä. I gave it my all. Mä en You nyt did indeed. jaksa niitä pelata. The other duelists have already taken notice of you, but after that tota- last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a Ei chance at tarvitse winning, katsoa, jos ei or at kiinnosta. least surviving the next round. I'll let you know when we're Totta. ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Joo. Team member, miltä ihmeen tiimistä, en tiedä. Nyt meidän pitäisi mennä puhua hänelle lisää. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Joo. Sitten Ready to pitäisi have olla a try sitä now? training dummia, That would be wonderful. Be sure to cast Ta-ta-ta. all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Ihan sama vaikka onkin potti, mutta ei mua kiinnosta. Katsotaas. Mitä meidän pitää tehdä sille? Akiota nyt ekana. Accio! Sitten. Oi, se oli siinä. Good one. Jees, mitäs sitten? Okei. Kakkosta sitten vaan siitä. That's it. Levioso! Accio! Jees. Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all Fight. finished. Mikä? Code Team. Ja no ei oo kyllä, tää on ihan mun oma harrastus channeli, mutta olkoon miten oli. Ei oo sun. Ei oo sun kanava. Tämä on minun kanava. On yksityinen kanava. Joo, kyllä. Rikosta lähtee kiistaa mun kanavasta ja mun kanssa. Aha. Joo, kiva. Että se on kanava. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. Ja, You joo, know, there is nyt mä such a tajusin, thing joo. as trying too hard. Might some Joo, kind joo. soul help me?
Niin mennään nyt puhuu tälle Hekatille sitten. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Katsotaas. Siitä lähtee. Noin, päästään tänne, jes. Tuolta mennään ja vielä viimeinen siitä saadaan meille Incendio. Katsotaan, testaavataan toi, pistetään se tuohon Reperon paikalle. Set up a few targets for you. Accio. Incendio. Tää siis sytyttää kaiken palaamaan, niin se on sellainen. Näin testaamaan häneen. Kyllä se noin siitä. Keep at it, and do try not to incinerate yourself. Incendio, hold and drag it to your spell set. Mitä? Accio. Incendio. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Kertoisiko joku mitään himskattia mun pitää tässä kohtaa tehdä? Pääset, joo. Uutta peliä ensi vuonna on tulossa, siis joulukaleneterin jälkeen on tulossa, joo, mutta ei kyllä ennen sitä. Accio. Levioso. Incendio. Kyllä se kohta. Niitä joulukaleneterin jälkeen on tulossa uutta peliä, mutta ei kyllä ennen sitä. Niin pitääks mun puhua tolle tyypille? Ei kun täällä ylhäällä on joku. Jaha, en pääse vielä sinne. Okei, no katsotaan tuolta. Avataan M:stä. Onko tää nyt vaan bugi, että se jäi tohon tai jotain, mä tiedä. Section. Mennään sinne sitten. Laitettiin tonne waypointtia ja lähdetään sinne suuntaamaan. Only a new student would help. Pyöritään portaita ylöspäin ja mä katson tota karttaa, että mihinkä pitää mennä, mutta nyt jäi tohon tyhmästä toi bugi, mutta ihan sama. En välitä. Nyt tullaan takaisin tällä Professor Fickin luona. Ja puhutaan hänelle. There you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. Yes. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student.
I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor, we have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Joo, nyt ollaan uudella tällaisella questillä menossa. Nyt katsotaan, että miksei toi vois lähteä tuolta pois, jos mä vedän se vaikka ton tilalle. Pistän ton siihen ja pistän ton uudestaan siihen. Incendio. Okei. No ja mennään sitten puhumaan Sebastianille. Sinne on vähän matkaa, niin mennään sitten nopeasti. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Mennään siis sellaiselle kirjaston salaiselle osastolle, minne ei saisi mennä, niin sellaiselle ollaan sitten piakkoin lähdössä käppäilee. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Ei paljasteta I've never even mitään. met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. Thank you, Sebastian. Yes. I'll meet you later. Mennäänpäs piakkoin tuonne kirjastoon sitten. No niin. Päästään kirjastoon tosta kohta puolin. See there? Meidän pitää sniikata sinne sisään. Se onkin vähän vaikeet. Katsotaan miten me onnistutaan siinä. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Hetkinen nyt. Good for getting places you're not supposed to be. Hetkinen nyt. Kuuletteko te näitä peliä ääniä? Kyllä te taidatte kuulla. Joo. You mean I'll actually be able to turn invisible? Joo. Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Yes. Give it a try. Mahtava homma. Tosta noin ja jees ja sitten lisää vaan ja muututaan näkymättömiksi. Katsotaas minkäs paikalle. Pistetään Leviosan paikalle vaikka, koska me saatetaan tarvita tota lamppua, en nyt ole ihan varma. Otetaan näkymättömiksi itsemme, sitten sniikataan. Ei toi hyödytä näköjään mitään. Toi hyödytti.
Jees, mahtavaa. Mennään sisään tänne. Librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Joo. You told me the librarian Päästiin would be gone by sisään now. kirjastoon. I said Ja usually, vielä tänne. but it'll still be all right. Tänne. You Näin, see jees. her desk behind me. The key is in the drawer of that desk. Now, Okei. here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Joo, se You on distract, good I get the idea. key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Sneaky. Is someone there? Is that you, Peeves? Goodness gracious, what a mess! Okei, me vähän mokattiin tämä. No yritetäänpä uudestaan, jos nyt ei mokattaisi tätä näin pahasti. Niin. Pysyn tässä. Is someone there? Is that you, Peeves? Teet se huomaa. Jes. Nyt mä oon niin sneaky. Mä menen tänne. Goodness gracious, what a mess! Ja sitten äkkiä tonne. Äkkiä. Mikä tänne näin? Joo, jes, mahtavaa. That wasn't so difficult after Saatiin all. se toisella kerralla find that book. sitten. Päästiin tästä näin. No en kyllä tiedä, että onko se botti vai ei, mutta ainakin puhuu englantia ja ymmärtää suomea, kun mä oon silleen vastannut, että en kyllä tiedä. Ghost, don't let her see you. Se on niin joo. Must we encounter students at all hours of Voi the day herra and night? jestas. Älä vaan sano, että nyt meidän pitää ottaa sieltä asti alusta. Älä vaan sano, älä missään nimessä sano. Mistä asti? Jes, me ollaan täällä, mahtavaa. Incendio! Joo, ei ehkä tehdä ihan noin. Eli meidän pitäisi tohon noin. Ja okei. Ghost, don't let her see you. Äkkiä. Mene. Täällä kyllä on toinen haamu, jes. Jes, hyvä. Mahtava homma. Ja tänne. Should be in the clear. No need for us to be skulking about. Eli otetaan Is it you've been toi looking I'm looking for a Apu cure pois to help my päältä. twin Tää sister, siellä. Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. Jees. No need to concern Mahtava yourself homma. with that right now. Te ymmärrätte focus edes on what you're 40%. Which is what, precisely? I'll know it when I see it.
You're being awfully cryptic. Mennään täältä näin. Yritetään. Aha, mikäs siinä oli? VELHO. Se olisi joku, mutta Secrets of the darkest arts. I'm Joo, impressed. ehkä täältä löytyy jotain. Mennään tässä ei pysty juosta, mutta katsotaas. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caught. Hihihi. Don't. Joo, oli tosi hauska tyyppi. Eikö se ole? Tosi hauska, joo. Oh, blasted peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? Mitäs meidän pitäisi nyt tehdä? Just a spell to repair this armor. Mikäs loitsu nyt tohon kävi sitten? Oliko se tämä? Tää oli repero. No testataan sitä. Mitä se tuo? Repair. Jees, mahtavaa. Pyöritetään maapalloa tai karttaa, pallon hommeliin. Saatiin sieltä tollaista. Me muuten saatiin, kun mä avasin tämän pelin, niin paljon uusia asusteita, niin voidaankohan me niitä nyt tässä kohtaa laittaa päälle? Ja mistähän me niitä voitaisiin laittaa päälle? Gearista varmaankin. Niin handweareja meillä ei ole enempää. Täällä meillä oli... No, ollaan Harry Pottereita pistää pyöreät sieltä ja bondeja meillä nyt ei oo enempää. Headweariäkään ei oo enempää. Mitäs täällä on? Tällainen. Tää on ihan hieno. Pistetään se päälle. Täällä ei oo enempää. Okei. Yes. Saatiin vähän uutta lukkia meille, niin se on oikein hyvä. Mihinkä meidän pitää mennä? Tänne näin. Sitten portaita kellariin. Tällaisia paikkoja en ikinä uskata siirrellä mennä, mutta nyt on vähän pakko. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. Tää on sit aika pitkä tällainen paikka, että nyt kestää aika todella kauan ennen kuin päästään maan pinnalle takas. Ei kai se meitä mitenkään haittaa. Mä täältä nyt otan tän Lumousin tonne. Lumos. Niin nähdään vähän etteenkin sitten. Niin, katsotaan sitten. Mennään sinne sisälle. Oh no, ja täällähän tuli sitten taisteluita, jos mä oikein muistan. Niin meidän pitäisi voittaa sellaiset taistelutkin sitten. Nyt mun piti ampua tonne. Meille tulee silta tähän. Jes, mahtavaa. Ja täältä heti päästään sit varmaankin taistelee, joo. Not surprising. Guards at the ready. Jaa, se kuuluu siihen. Mutta sit meillä olisi toi toinen tossa vielä jäljellä. Oh, ei tehdä noin. Eikä myöskään noin. Nyt mulla ei ole noita kaikkia lumouksia tossa esillä. Hänet ja... Noin. Jos... Juokse. Sinne niin, jes, mahtavaa. Mä oon niin hyvä näissä taisteluissa, enkä ookin.
Okei. Joo, kyllä. Matkamme jatkuu eteenpäin. Siellä oli parit tollaset vartijat. Jaha, ja täällä tulee lisää vartijoita. You can't be kidding me. Levioso! Protego! Se lähti sinne. Jaha, se oli noin helppo. Otan ton itteeni ja sitten matkamme jatkuu eteenpäin. Matkamme jatkuu Aha, tässä olisi pitänyt olla vähän nopeampi. Jes, no niin, päästiin siitä. Sitten katsotaan mitä täältä tulee. Lisääkö taistelua? Ei, okei. Saa sinne. Ha? Mennään ihan tähän tähän ja ammutaan uudestaan siihen. Näin, päästään eteenpäin Ouna ja sitten alkaa taas jälleen kerran taistelu. Mä en tykkää näistä ollenkaan, mutta toivottavasti jahan siellä on katsoja. No ei sitten mitään. Terve vaan kaikille. Protego! Levioso! Levioso! Incendio! Stupid one! Levioso! Protego! Accio! Niin, hyvinhän tästä luonnostuu kaikki. Levioso! Siltä katkas pää. Levioso! Protego! Stupid one! Accio! Stupid one! Incendio! Levioso! Joo, nyt tapahtuu vähän kauheita. Siitä se menee näin. Kerrotaan kaikki tällaiset ja matkamme jatkuu eteenpäin. Jees. Is a book after all. Onko lisää taistelua vai ei? Ei vissi. Sieltä löytyy kirja, jota me oltiin tässä koko ajan etsitty, joten se on oikein hyvä homma. Nyt tsekkaan tässä kohtaa kauanko mä tätä? 39 minuuttia mä oon tätä striimannut. Niin joo. Mitäs sieltä löytyy? Sitten. Päästään johonkin menneisyyteen katsomaan. Terve Elmukalle sinne chattiin. Pelataan, tai siis mä pelaan Hogwarts Legacya, joka on tällainen velho-peli tohon Harry Potteriin verrautuva ja. Eli sama maailma, mutta eri tyypit on tässä pelissä ja nyt tässä tällainen tarinakohtaus menossa, niin katon tätä tässä ihan rauhassa. Joo, tää on tällainen tarinan roleplay-peli. Kyllä vaan.
Siellä näköjään saatiin taas kukat kukoistaa ja kaikkea sellaista. Joo. Jaha, kukas hän on? Wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach. Welcome. Welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Jaha, siinä oli tarina, joten katsotaan sitten mitä tapahtuu seuraavaksi. Sebastian. Ollaan siellä kirjastossa. Sneaking in the restricted section again. Sebastian jäi kiinni, mutta me ei jäänyt. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Toi on hauska tyyppi, toi viime lentävä pelle. Joo. Peeves. No niin, mitäs me sitten voidaan täällä tehdä? Nyt ollaan quest complete. Ja katsotaan seuraavaa questia, mitäs meille täällä tarjotaan. Nyt sitten vissiin mennään tuota quests. Katsotaan täältä. No stories available. Ja täällä ei ole mitään nyt available, niin katsotaan nyt mitä tämä pystytään täällä tehdä. Ja niin, ja sieltä tuli. Yes. Professor Figin luokse meidän pitää jatkaa tästä matkaamme. Ajattelin tässä about vartin vielä striimata, niin jos tulee uusia katsojia, niin sitten tulee.
Hopsan saa. Sitten katsotaan mitä täältä tulee. Pitää viedä kirja tälle professor Figille. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Joo. Unorthodox. It's Siinä on inconceivable. It's Dumbledoren joku korvaava henkilö. Yes. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Katsotaas. Tää siihen vastaa. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Joo, katsotaan sitä kirjaa oikein läheltä, että miten siinä sanotaankaan. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Lähdetäänkö seikkailulle vai? Jaa, quest complete, okei. Complete main quests. Okei, sitten avataan tuolta vähän questia näkymää. Näkyykö siellä mitään? Täällä on mitään tällä hetkellä. No, odotellaan sitten hetki, niin jos sinne tulisi jotain. Jaha. Selvä. Sinne mä... Joo, kyllä. Katsotaan Ja. Mistä Oosta? Ei kun 0. Joo, en tiedä. Open map. Sitten tää tuolla. En tiedä. Missäs meidän piti se on world map oikein. Wow. Tosi hieno on. Joo. No niin, mitäs me... Nyt me saadaan valita oikein, että mitä me tehdään. Eli nyt me saadaan valita, että mitä questia me lähdetään suorittamaan. Se on joko tämä, että toi greenhouse-hommeli tai... No, eikö täällä nyt olekaan sitten nämä muita? Jaa. Mennään sit sinne.
Mikä on näistä on lähi, mihinkä voidaan teleportata? No, ei sinne ole varmaan pitkä matka. Pistetään merkki sinne ja lähdetään juoksemaan sinne päin. Niin katsotaan mitä siitä tulee. Alaspäin. Joo. Chatissa saa keskustella ja multa saa kysyä kaikenlaisia juttuja. Mä yritän niihin vastata parhaani mukaan. Ja jos tulee kysymys, että tuleeko tänään Flight Simia tai ETS, niin vastaus on ei. Joo. Katsotaan alaspäin. Joo, uutta peliä on luvassa joulun jälkeen sitten ensi vuoden puolella, mutta ei vielä. Uusi peli, mä en ole ihan vielä päättänyt mikä se on, koska en ole ihan päättänyt minkä mä ostan tuossa jouluna. Niin. No ja, aloitetaan tää questi sitten. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Herranjestä. We do look Nää forward on to niin growing noloi together. hetki oikeesti, kun opettaja pyytää sinne eteen uuden oppilaan ja sitten joutuu sen niinku nähdä siellä. Niin kuin koko luokka joutuu sen näkemään. Se on ollut. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing Mä hoidan ball. tän questin vielä ja ehkä se riittää tähän striimiin sitten. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Mua ei yhtään väsytä, niin kuin varmaan huomaatte. Now, everyone, rip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ja pitää painaa spacea siinä. Se huutaa kovaa. Oi jestas. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! Pitää vaan alaspäin. Noin, jes, mahtavaa. Jes. Katsotaan mitä sitten pitäisi tehdä seuraavaksi. Putting the mandrake right at ease. Reparo. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Katsotaan sitten mikäs meidän seuraava. Pitää puhua silleen. Okei. I wonder if hippogriffs like Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogwarts. You visited the magic mead. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. It wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see, how to balance my star thistle arrangement. Pitää pläntata jo. Katsotaan.
koska tänne meidän omalle paikalle ja tollasta. As you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, you will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Tänne näin ja toiseen greenhouseen. Good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered. Here we are. Home of the Chinese chomping cat. Go on. Grab a few of those cabbages. Just mind your... Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. And they'll do the rest. Harvestaa kaikki. Näin. That's a target dummy. Joo, tuolla. Mistäs mä sainkaan sellaisen? Protego! Ei oo, oliko Tabista? Joo, kyllä. Sitten. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Katsotaas mitä se duunaa siellä. Mahtavaa. To keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Ottakaa ihan sekkaan. Vasta yhteen viestin nopein. Tosta varmaan tollanen useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Katsotaas mitä tänne on tullut jo. Take your time. I'll see you back in class. Sitten palata sille professor Garlickille. Valkosipuli-professori juuri se. Täältäkö se löytyy? Joo. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and mä en it will enää tend to striimaa you. sit kauaa, mutta Well, I suppose that's everything. jonkin aikaa vielä. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Jonkin aikaa vielä. No niin, nyt tuli quest complete. Mutta me päästiin 6. levelille. Kädet ilmaan, jee. Mutta oi. Sitten ois sen aika, että mä lopettaisin tätä striimiä tähän. Tähän oikein tälleen hienosti ja joo. Eikä mulla sit varmaan muuta, pistäkää peukut tälle striimille ja sitä rataa ja
Ja kommentoikaa kaikki kivaa ja tykätkää tai kattokaa sitä mun joulukaleneteria ja kaikkea sellaista kivaa, niin eikä mulla sit varmaan muuta, että tuumorimati osalta, se olisi tällä kertaa moro.